Ei kalentari on Beast in the Beast on. Salalle ei mitään mut kuin Eugeni. Yks Eugeni, ei. Shaumani aivoissa, laumani raivoissa, Bader, Meinhof ja Archipoppaa. Sä superrappinäty, superrappinäkue, hiemoslakia ja supola totuus. Hyöveli edes vedä päästäni huputoi, sakkiruppu sano mesta ja suku ei. Matti nuku into pipo ohi, molla vuorotunna poliolla, elä viikokolikolla. Rauhan turvaajat on sotilaita toimissaan, päättäjä päättää päivänsä voimissaan. Kaulaa myöten äärikristillistä, papilla vararisti kristallisi pistää. Pressa peittilinna mustilla pilvillä. Ei kai Pertti heittänyt muslimiin pihvillä. Pesen ennäs vetämään mitä me pelätään. Onnellista elämää humalassa selällä. Alvarilla valmi kynästäni psalmiin. Toimintakyky, kaks kettutypy. Osta pakkasella, osta sata sella. Viinitila vatasella, routajalkasella. Violinen seiso päällä pontu varmaani. Varo paha poika tuli tekee parhaani. Kotti kuvas maa seiso noita ristejä. Näet sä terroristi? Kerro, oot sä terroristi? Ei oikeesti, oot sä terroristi? Nämä somarat on hallinta. Nämä somarat on kalinta. Kattokaa, pojat toi on valmiina. Fasisti on vittu huono valinta. Jokainen sopii profiiliin. Me ollaan syyllisiä, jo ettei saatu kiinni. Kansallinen turvallisuus meinaa pientä piiriin. Kuka meistä tarvitsee eniten poliisiin? Liittovaltion johtajia tosi TV. Satelliitin kautta meidät näkee kuuntelee. Ulkoinen uhka luo yhteishenkeen. Ottanut ja kiinni sitä ettei. Valo sisäloista, ota verhot ikkunoista. Voidaan ottaa malli toistemme elämäntavoista. Juosta yhdessä aatteet pois lahjottamaan. Eihän meillä ole yhtään mitään vittu salattavaa. Violinen seiso päällä pontu varmaani. Varo paha poika tuli tekee parhaani. Ette kuulas vaatteet sanota rintejä. Andre Lärsänen rintejä. Kerro, oot sä terroristi? Ei oikeesti, oot sä terroristi? Steen yksi ja samassa. Molemmilla oma sato kasvamassa. Ei se kasva maassa, happomassa. Väärä terroristi, pronssivalamassa. Iso henkka huonees, valtio vihollinen. Arkadian mäke, katso köyhä talous rikollinen. Pakolliset tunnit, katso täytö päätettä. Terveet ihmiset tarvitsevat lääkettä. Jos sairaanomme lähetettä teidän terveisi oikeesti. Kun ne pitää toisin ajattelee. Ne vaan toisin ajattelee. Se kuka saastaa 2000 euroissa, mutta palkat mä saasin oman biisen, jota vittu pidä violinen lähellä. Violinen seiso päällä pottu varmaani. Varo paha poika tuli tekee parhaani. Otti kuvas maa seiso noita ristejä. Viides terroristeja. Kerro, oot sä terroristi? Ei oikeesti, oot sä terroristi? Kala poika siuna. Kerro, oot sä terroristi? Terroristi. Ja hei oikeesti, oot sä terroristi? Osoittajien pykäleitä. Kerro, oot sä terroristi?